No niin, tervetuloa tähän uuden vuoden jälkeiseen videoon. Mä ajattelin, että mä teen tästä kaksiosaisen tunnin boostit. Ja splitataan se keskeltä jostain puolesta välistä halki. Ja tehdään tällainen tunnin boosti video. Tai ehkä vähän reilukin. Hei, täällä on nyt pientä jobettia tehtävänä. Eli täällä alkaa eventsi, täällä alkaa Clan War Leagueit 20 tunnin kuluttua. Ja meillä on täällä tulossa Barbarian King. Barbarian King ja sitten Archer Queen 3 päivää. Kingi tosiaan 6 päivää. Me voitais ottaa toi Kingi tuolta kirjalla auki. Ja jättää toi Queen oleskeleen tonne vielä. Eli tässä tulee, hetkinen, pitää nyt oikein laskeskella, tulee, nyt on vuorokausi siihen, että se sota alkaa, ja koska se sitten käynnistetään, niin se on eri juttu. Plus sitten vuorokauden preppi, eli sinne jää noin vuorokausi tuolla Queenillä jäljelle. Ja sen voi sitten gemata, mutta tämän nyt otan täällä kirjalla auki, niin saada raksa tähän vapaaksi ja mahdollinen sitten työläinen tänne jonnekin. Ja saadaan toi kingi tonne hyökkäyksiin. Nyt meillä on siis 6-6 kingi. Ja toi queeni tulee 6-6. 4-2 varden ja 6 royal champion. Nyt lähdetään kokeilemaan. Mulla on mennyt yllättämään. Itse asiassa yllättynyt kuinka hyvin menee noi hyökit, vaikka ei oo ollut Queenia mukana. Ja mä luulen, että siihen on yksi selitys. Se selitys on hyvinkin yksinkertainen. Se on sellainen, että kun ei ole ollut ei ollut Queenia mukana, niin ei ole tehnyt Queen Walkia, on tehnyt Warden Walkin, mikä on ilmeisesti pikkusen vahvempi. Vain luoja tietää, jos sekään, että onko, mutta ainakin omasta mielestä tuntuu, että nämä failit on vähentynyt, kun mä oon ottanut ton Warden Walkin mukaan. Ja Queenia on jäänyt pois, voitko te uskoa? Queeni pois, niin on paremmin mennyt hyökit. Joutu vähän fiksailemaan, olisiko se nyt hyvä. Joo. Eli tehdään tosiaan 1,5 tunnin setti. Tässä voi mennä höpöttelyksi. Mä voisin oikeastaan kaivaa noita vanhoja kysymyksiä, mitä tuolla on multa kyselty täällä YouTuben puolella, niin mä voisin niihin vastailla, niin saa aika hyvää filliä tähän. Ja niitä on tullut paljon niitä kysymyksiä. Millä täältä pääsee studiomoodiin? Mä en halu tätä kanavasi. Huono kylä. YouTube Studio. Mä en tiedä miksei se... Mä oon jo pikkuhiljaa, niin miksei tää niin tuu aina vakiona tää studio. Mun mielestä tää studio on parempi kuin tää vanha. Mä oon pikkuhiljaa tottunut. YouTube on tehnyt tehtävänsä. Joo, eli mulla tossa taustalla pauhaa Red Dead Redemptionin nauhoitus, tai siis renderointi. Sitä tulee 2 jaksoa. Mä ajattelin laittaa näiden jälkeen. On vähän tiukka tää julkaisuaikataulusysteemi. Mä oon nyt päättänyt tosiaan, että mä teen joka päivä videon. Ja mä en tiedä, onko se hullu rohkeita vai rohkee hullu. Mutta näin mä oon päättänyt, että nyt tulee joka päivä video, ja sehän on melkein mahdotonta pelkästään Clashista. Tai no ei se nyt mahdotonta ole, mutta ainakin itse rupesi puuduttamaan. Niin mä oon sitten ottanut ton kylkeen ton Red Deadin. Ja se päivä, kun tuo Red Dead on pelattu story-moodissa läpi, niin mä otan jonkun toisen pelin, jonkun toisen story-tyyppisen pelin, mihin niinku edetään joku kiva tarina. Tai sit mä rupeen pelaan online-versiota ja nauhoittelen niitä. Mä en tiedä vielä, mutta se vaatii, että mulla olisi joku hemmetin hyvä peli, ja Red Dead on hemmetin hyvä peli. Siitä on hauska nauhoitella, ja... No on hauska nauhoitella, ja ihmeen vähän sitä ihmiset on kattonut, mutta ne, jotka on kattonut, ne on sanonut, että oi vitsi, tää on hyvä ja makee peli, että... Mikä ihmis kattoo niitä? En mitenkään puske ketään katsomaan, enkä mitään tällaista, mutta... Mä itse tykkään sitä pelistä ja se varmaan heijastuu siihen videollekin.
Mut joo, täällä lukee, luetaanpas näitä viestejä vähän tästä. Eli täällä Vili Lehtinen sanoi, että pistä mainokset videoihin, sä saat jotain rahaa itsellesi. Ja voinko lisätä sut kavereihin Clash of Clansissa? Näissä videoissa on kyllä mainokset, YouTube laittaa ne, miten laittaa. Mä laitan ne automaatilla, mä en mitenkään kohdista niitä niin, että mä en laita niitä tiettyihin väleihin ja mä en laita niitä niinku 5 minuutin välein. Ja ne tulee automaattisesti, että siis tämä kuulostaa niin typerän kliseiseltä, mutta mä en tee tätä rahan takia, mä teen tätä sen takia, että on hauskaa. Siellä olisi Kulta ja Ellu aika kivasti. Ja THUPIS, mikä olisi helppo. Otetaan tällainen helppo tähän alkuun, niin saadaan vähän makua. Tätä mä oon miettinyt, pitäisikö mun lisätä tohon toinen pallo tähän. Mutta se on vaan sitten suuri kysymys, että mitä mä laitan tilalle. Sieltä löytyy Teslat, hyvä. Sitten laitetaan Wardin lähteen täältä. Tähän mä haluaisin toisen pallon. Muutaman kerran käynyt niin, että mä oon heittänyt noin healerit miinaan. Tässä mä oon muuten muokannut sen verran, että mä oon laittanut nyt pitää nähdä tuolta. Laittanut sen verran tähän muokkausta, että mä oon laittanut jumpin tonne CC-rekuun, mikä helpottaa itse tätä prosessia, että mä saan noin raget yhteen nippuun. Kuulostaa aivan typerältä, mutta se helpottaa mun. Nyt se yksi rage ei ole tuolla kaukana ja yksi jumppi ei ole tuolla välissä. Se niinku tavallaan poistaa 12 slottia tästä vieritysjutusta. Mikä on kyllä mun mielestä aivan jumalallinen juttu. Toi outrange on kinkulan. Sitten mietitään tätä ragea. Voitais tohon se laittaa. Mä laitan aina ennakkoragen tolle. Ihan vaan sen takia, että on muutaman kerran käynyt köpelösti. Sitten laitetaan noi tohon. Pekkoja. Sitten laitetaan rage tonne. Sieltä tuli CC. Poisoni heille. Loppuherot. Slämmäri vaikka tuolta. Lyödään ability. Meidän ei tarvi säästellä sitä. Friisataan toi. Evitti ragee vielä. Lyödään jumppi tohon. Metallika korvilla. Liian lujalla. Aina sama. Pitäis melkein vaihtaa tuota musiikki. Mulla on vielä yksi wallbreakeri tuolla. Laitan se tonne, niin tuo tykki ampuu yhden laukauksen edes jonnekin muualle. Royal Champion ability. Toi on muuten ihan sairaan hyvä toi Royal Champion. Mä yritän katsoa, jos mä löydän tässä siellä ei kiinkulan ability. No ei se miten se laukastu itselleensä. Niin mä yritän katsoa, jos mä löydän tässä tuossa Royal Championista yhden defuvedon. Tai siis kun mä hyökkäsin, niin kuinka älytön se on. Se on vaan eri asia, että löydänkö mä sitä. Joo. No tämähän meni ihan mukavasti. Saatiin ihan kivat lootit. Vähän jäi vajaaksi tää veto kyllä. No singlet on aika pahoja. No multikki on ihan yhtä pahoja, että pitäisi saada aina yksi multi tossa alussa pois, niin tuolla tulee 2 pekkaa näköjään ulkokehää. Taittaa sisälle. Mitäs täällä tapahtuu? Aiskolmeita. Onko 1 vai 2? Näyttäisi, että on 2. 2 siinä menee käsi kädessä. Kompuroi tonne ja aika loppu. Kiitos. Erittäin huonot darkit. Joo. Pannaan toi tonne. What? Eiks mulla ollut täällä armeija? Ei se mitään. Lyödään ne boostit päälle, niin saadaan armeija. Mä laitan tonne rekun. Siis tonne mieluummin ehkä. Siellä oli Ice Golem. No voi hemmetti, koitas nyt. Tää nyt ei oikein niinku onnistu. Jääkö sinne aukko? Hole in the door, ei jäänyt. Lyödään nyt nää boostit täältä päälle, että saadaan tää homma kulkemaan.
Tässä on aina kauhean etsiminen, että missä mikin on. Tossa oli joku toinenkin. Oliko tuolla jo boostit? Ei. Sitten oli tuo kingi tuolta justi, joka herätettiin. Näin. Nämä voisi oikeastaan laittaa siihen uppimisvideopätkään. Nää. Katsotaan muuten, löydänkö mä täältä. Tosin menee jonkun aikaa ennen kuin täällä on joukot ja ennen kuin noi kaikki herot on herännyt. Saadaan puhua mukavia. Olisikohan, löytäisinkö mä täältä sen yhden hyökkäyksen? Katsotaan. Mä muistan kyllä. Joo, tämä. Kuinka hyvä tuuri. Kattokaa, kuinka hyvä tuuri. Eli täällä on level 1 Royal Championi. Warden Walk täältä nurkasta. Mitä veikkaatte? Kuinka käy? Mä löin liskon ensin tonne jonnekin vai minne mä löin. Mutta Warden Walk level 1 Royal Championi päin. Tsekakkaa ihan oikeesti. Toi on ihan älytä. Mä ajattelin, että ei toi mitään rageita ole, kun toi yksin tossa. Meinas kuolla. Siis se oli todella lähellä. 4-2 Wardeni meinas kuolla level 1 Royal Championi. Toi Royal Championi kannattaa kyllä heittää nytkin Queenin vastapuolelle ehkä basessa. Mä veikkaisin. Mä veikkaisin näin. Mut tota... No tätä me ei jakseta kyllä pelata. Mä ajattelin, että otetaan tuolta tota niin... Tää oli nyt harmi, kun mulla oli tää... Jäänyt tää... Boosti pois. Tai siis boosti ei ollut jäänyt pois, vaan toi... Toi tota niin... Katsotaan täältä nyt vaikka vanhoja hyökkä. Niin tylsää kun se onkin. Oli jäänyt toi pois toi. Mikäs tää... TH11, hyhyh, ei me sellaista. Katsotaan, olisiko täällä joku tiukka tappio, niin... Tuossa on 98, mikä tää? Hei, tässä nähdään muuten... no tässä mulla oli kingi mukana, mutta niinku... Ihan kohtalaisia baseja vastaan. Tämmöis käytäräsotit, täällä on kakkoslevelin tölli. Ihan kunnon kotkan, okei, Inferno aivan liru. Tuolla on multi toinen. Max CC, en tiedä tuliko sieltä CC, tuolla on toi Royal Champion ja siellä on kunnon Inferno ja tätä vastaan niin 98% vai mitä siinä oli taulus. Et yllättävän hyvin tää toimii, mä tykkään tästä Warden Walkista, mä luulen että mä jatkossa kun mä saan ton Queenin tota herrelle, niin mä aloitan siltikin tällä. Et mä en aloita Queen Walkilla vaan mä aloitan Warden Walkilla, niin tää hyökkäys muuttuu. Tässä on lyhykäisyydessä, jos ei joku nyt ole huomannut, mitä mä tällä hyökkäyksellä teen. Lyhykäisyydessä ideana tässä hyökkäyksessä on sellainen, että laitetaan toiseen nurkkaan pallo ja E-Dragoni, toiseen nurkkaan Warden Walk. Ja näiden nurkkien kriteereinä on, tämän nurkan kriteerinä on se, minne tämä E-Dragoni laitetaan, että AD pitää olla snadisti syvällä. Sehän ei ikinä ole riittävän syvällä, mutta... Katsotaan sellainen nurkka, missä se on niin riittävän syvällä ja että saadaan sitä kivasti. Ja sitten mistä tämä Warden laitetaan, niin se laitetaan sellaisesta pehmeästä nurkasta. Ja mieluummin sellaisesta nurkasta, mistä saisi Infernoa ja multi-Infernoa nimenomaan, niin kuin tässä nyt kävi. Otettiin multi alas ja sitten lyödään varmaan höögi käynti, näin. Ja tässä höögin alussa on tärkeää se, että tiputtaa riittävän lähelle tuota Wardenia jonkun joukon. Jos sitä ei tee, niin tuo Warden jatkaa tuota valkkiansa tuolla johonkin huitsin Nevadassa, se ei liity tähän pääjoukkoon. Ja sitten feilattiin pahasti funneli, se ei ollut riittävä, se olisi pitänyt täältä putsata, niin olisi porukka mennyt keskelle, mutta ei se nyt mitään haitannut. Tää meni ihan mukavasti näin niinku luuttien osalta. Epätoivoinen jumppiyritys tonne. Se ei oikein tuottanut hedelmää. Täällä meillä jo bowlerit ulkopuolellakin. Mä en tiedä, missä välisin tonne on eksynyt. Siinä alussa varmaan. Tuossa lämmeri on kyllä tehokas. Siis toi on ihan absoluuttisen tehokas. Se on... Välillä se on vähän hidas. Se pitää tiputtaa. Sen takia se pitää tiputtaa erilleen tästä pääjoukosta siinä alkuvaiheessa kertaa. Jos sitä ei tiputa erilleen, niin se ei ehdi yhtäkään pommia tiputtaa noihin defuihin.
Se pitää vaan raakasti heittää jonnekin sellaiseen paikkaan, missä ei ole AD:tä kovin syvällä. Jos se on lähellä, niin se ei haittaa, mutta jos se on oikein siellä johonkin super syvällä, niin sit se haittaa. Toi on kyllä tehokas toi uusi THn Giga Inferno. Aivan mahtava. Mä tykkään tästä. Tää TH13 on kyllä kaikin puolin onnistunut. Ainut mikä tässä on epäonnistunut on tää hyökkäyksen helppous. Mutta se nyt on ollut joka upis. Aina sit on tehty. Aina. Aina kun on tullut joku uusi juttu, niin se on lyöty ihan överi hyväksi. Ja sitten odotettu, että porukka on lyönyt kaikki rahansa. Kaikki rahansa siihen, että on saanut sen maksilla ja sitten se nerfataan. Niin kävi Batspelliin, niin kävi joka ikisen jutun kanssa. Mitä nyt on ikinä tapahtunut? Miksi mä aina hermostuneena näpäytän tonne? Hei, katsotaanpa muuten tässä joutessa. Klaan. Vitsi, kun tää on iso. Warlog. Warlog. Ai, me hävittiin toi. Wemap. Katsotaan. Täällä oli, jos joku haluaa oppia drakoneilla hyökkiin, niin tässä voisi olla ihan hyvä oppi. Oppikaveri. Mä oon itse jonkin verran kattonut näitä hyökkejä. Mä itse vaan henkilökohtaisesti niin tykkään hyökätä näillä drakoneilla. Mä en tiedä. Siis CVL:ssä hyökkään, myönnän sen, mutta niin tää hyökkäys on niin sellainen. Mulla jäi jotenkin, miten mä selostaisin tän? Siis mä en halua mollata, että tää on liian helppo hyökkäys. Tää on vaikea hyökkäys. Tässä pitää osata spellit tiputtaa. Tässä pitää osata ajatella vähän, mitenkä porukka lähtee ja miltä sivulta lähtee näin. Mut mulla jäi TH8 ajalta itselleni sellainen niinku lievä sellainen kakkanmaku suuhun. Kerta TH8 oli sellainen hämäävä. Se opetti siihen, että drakoneilla jyrätään kaikki. Ja sitten kun tuli TH9, niin huomasi, että ei drakoneilla enää jyrättykään kaikkea. Tää on siis muinoin. Mä en tiedä nykyään TH9 drakoneilla. No tuskin niillä nyt. En oo kyllä hetkeen nähnyt TH9 drakon vetoja. Että. Mutta tota niin, pointti oli siinä se, että TH9 drakoneilla ei tehnyt yhtään mitään. Niillä sai sen 2 tähteä nippa nappa. Ja sitten kun oli TH7 aikana, TH8 aikana, ei mitään muuta ollut hinkannut sotahyökkäyksissä kuin drakoneita ja sitten farmivedoissa barbareja ja archereita. Niin voitte kuvitella kuinka vaikea oli yhtäkkiä opetella jotakin hogeja. Siitä ei tullut niinku yhtään mitään. Niin. Ja sitten joku lavaluuni. Mä en ole vieläkään oppinut sitä lavaluunia. Mä en ole vaan oppinut sitä. Tai sitten joku, you name it. Siellä on 1 000 000 hyökkäystä, jotakin killsquad-juttuja, niin eihän ne ei sujunut yhtään, kun ei ole saanut mitään muuta kuin drakoneilla vetää. Niin mä oon sen takia jättänyt vähän tietoisesti nämä drakonit pois. Niin kun mä käytän niitä sellaisissa tilanteissa, että pitää saada helppoa tulosta, niin mä käytän niitä silloin. Mutta jos mä haluun niinku oppia hyökkäämään, niin mä käytän jotain muuta. Olisiko näin sanottu tälleen kauniisti? Mutta onhan nämä osaavissa käsissä, nämä on tehokkaita. Nämä on todella, todella tehokkaita, niin kuin näkyy. Ja Daddy osaa todellakin käyttää ne. Mä en osaa sitten käyttää noin hyvin näitä drakoneita, että toi on kyllä huikeeta. Siellä on vähän tipattu. Mikäs tämä on? Numero 13. Täällä on lyöty pikkusen pulloa vedetty heroille. Onks tää TH12? Mä en nyt erota. Mistä sen erottaisi, onko tää TH12? Mä en oikein tiedä. Todennäköisesti on TH12, joka hyökkää. Kyllä muuten on, hei, mä oon nähnyt tämän kaverin, kattonut sen profiilin. Tässähän on joku drakonifunneli. Drakonifunneli sai ihan hyvin ton yhden nurkan, tuolta vähän joutui babyllä vielä paikkailemaan sieltä. Haluaa, että varmuudella ei lähde kukaan tonne ulkokehälle. Aivan hyvä jälkeen, mahtavaa jälkeen drakoneilla. Wow, mä tykkään tästä.
Yes. Sitten mahdollisimman monta targettia singlejä päin, eli tässä tapauksessa ne on giantit. Ei missään tapauksessa golemia tollaiseen juttuun, kun siellä on singlet. Ei missään tapauksessa, aina giantit. Jos vastustajan basessa on singlet, niin käyttäkää sellaisia, mihin on monta targettia. Ja giantit on sellaisia. Niissä on 6 targettia, kun golemissa se on vain 3. Eli se on tuplasti enemmän targetteja. Sitten päästään keskelle. Kaikki heroja abilityt vielä käyttämättä. Nyt lyötiin Vardenin ability. Pikkusen ehkä aikaisin. No joo, ei sinne nyt kuollut mitään. Jotain jo olematonta kuoli. Sitten sieltä löytyi batit. Wow, tää oli hieno. Jumalista noita bättejä on. Onko friissiä enää? Ei oo friissiä, mutta tuo ainut mahdollinen tuhoaja noille bäteille kuoli. Sitten onkin cleanuppi. Cleanuppi nopeeta. Tää oli kiva hyökkäys. Kaveri osaa vetää. Tää muuten tulee meidän liigaan nyt, tää kaveri, sen verran mä tiedän. Joo. Hienoa. Mennään katsoa, olisiko meidän boostit jo tuottanut hedelmää. Siellähän ne. Käydään vetäs höögi. Tästä tulee varmaan aika pitkä tästä ekasta puoliskosta. Veikkaisin jotain 40 minuuttia. Nyt on mennyt 20 minuuttia. Tää oli vasta ensimmäinen boostattu joukko. Mut etsitään nyt rauhassa. Rauhassa kunnon base. Katsotaan vähän näitä kysymyksiä, mitä täällä on tullut. Täällä Overkaali heittää kommenteissa, että kyllä nämä Red Dead Redemption videot sopii hyvin Classin rinnalle. Näin mäkin olen ajatellut. Sitten täällä kysytään KKKsta jotain ja mitä. Sitten täällä kysyy Roope Sandberg tällaista, että näkyykö sodissa enää Engineer-baseja. Ja mä en ole nähnyt. Ei. Kyllä vielä jotain rippeitä, mutta ei enää sellaisia niin kuin ennen oli. Ennen niitä näkyi ihan joka välissä. Ja se oli niin kuin ihan jatkuvaa. Että siellä saattoi tulla normisodas Engineer-klaani vastaan, se oli sitten hävitty heti. Mutta nykyään ei enää näy niitä. Eli ei näy. Ja Engineer-kylän tekeminen, niin se on mun mielestä vähän ajahukkaa. Kyllä sitä johonkin tietys pienes mielessä voi tehdä, mutta ei sillain, niin että rakennanpa tässä Engineer-kylän. Meinasin sanoa, että etsitään vähän kauemmin basee, mutta no ei mennyt kyllä tuohonkaan mennä. Sitten täällä on ollut. Otetaanpa tästä pieni droppi. Näitä pitää harrastaa, kun kerrankin on tarjolla. Näitä mä harrastan aina välillä, kun tulee tällaisia herkkuja. Katsotaan, targetoituuko mikä vielä. Nyt sieltä targetoitu, mutta me häivytään. 80 tonnia. Kivasti saatiin kippoja alaspäin. Mä haluan, että ne nousee. Näin. Sitten täällä kysytään, että toimiiko tuo Varden silleen, että se menee niin kuin muiden joukkojen luo, eikä lähde säheltään. Eli Varden toimii siten, että se lähtee suojelemaan lähintä joukkoa ja lähtee yrittämään tuhoamaan lähintä sitä rakennusta, mihin se joukko on menossa. Eli jos on joku, sanotaan vaikkapa wizardi, joka ampuu vaikka jotain keräintä ja siihen laitetaan Varden, niin se lähtee suojelemaan sitä wizardia, laittaa sen auran sen ympärille ja ampuu sitä keräintä. Ja jos se wizardi menee ampuu vaikkapa
jotain TH-ta, niin se menee ampuun sitä TH-ta. Ja se näyttää joskus tosi tyhmältä sen reitit, että miksi se meni tonne, kun vieressä oli tuo, mutta se tekee juuri sitä hommaa, että se suojelee sitä lähintä joukkoa ja menee jeesaan sen omassa tehtävässä, mitä se toinen joukko tekee. Se on aika omituinen, se vaatii hetken aikaa, että siihen oppii sen tajuamaan sen maailman. Mutta sen tämä älykkyys on mun mielestä huomattavasti korkeampi kuin esimerkiksi Queenin tai jopa Kingin. Kingi tekee välillä tosi hölmöjä päätöksiä, mutta tämä Warden tekee sellaisia päätöksiä, mitä niitä pystyy niinku samaistumaan niihin, että tämä oli ihan järkevä. Itse on TH9, enkä osaa... Joo, täällä on joku TH9, eikä osaa hyökkää. No, siinä on ilmeisesti menty drakoneilla sitten se 8-vaihe, että kannattaa opetella. Tulee kyllä aika vikkelä. Katsotaan. Hans pelaa on kova kommentoimaan. Nyt sieltä tuli muuten, menkää ihmeessä katsoa, Hans pelalta tuli Botsuomi 3:n tällainen sotavideo. Ja siinä oli ihan kivaa settiä, että ei muuta kuin lisää vaan puskee video, niin sitä oppii niitä kommentteja heittämään ja oppii puhumaan niille videoille ja oppii sitä pelistä. Se on tärkein. Peli pitää osata ennen kuin pystyy oikein vakavissaan. Mä en osaa peliä. Eikä. Mä tiedän, jotakin jenkkituva ja Bisectron, mä en osaa lausua sitä, mutta se osaa niinku hyvin kommentoida niitä videoitansa. Se ymmärtää pelin. Ja on näitä sitten muitakin, mutta mä en oikein tykkää. Se on sellainen rauhallinen, fiksu kaveri, joka osaa sen videota viihdyttävä katsoa. Joo, mutta kovaa työtä sinne päin, niin kyllä se siitä. Ja autovideot on ihan loistavia, niitä mä tykkään. Hansin talli menkää tilaamaan, siellä on hyvää settiä. Siellä on tosi hauskaa ja hyvää settiä. Mä tykkään katsoa niitä autoruvausvideoita, vaikka mä en ole itse mikään sellainen... Sanotaan nyt, että mä en jaksa ruuvata autoja. Mä tykkään auto niinku tällaisista jutuista. Nyt on aika kivat luutit. Lähdetään tähän. Eli nyt mä katson vähän AD:ta. Tuolla on aika syvällä AD, tuossa on aika lähellä AD. Siellä on single. Okei, lähdetään täältä sen tähden, että tuo on niin syvällä tuo AD tuolla, että me saadaan tänne mukava funneli. Sitten me saadaan täältä tehtyä tälle, jos ei täällä ole mitään pommiansoja. Sitten tää rage-juttu. Antaa tuon mennä tuolla ihan rauhassa, ei meillä ole mitään syytä puuttua sen toimintaan. Ehkä ne voisi jonkun friissata tuolta, mutta se on niin vahva ja se tekee ton funnelin, niin kuin nyt siellä on jo se riittävä funneli. Se on jo ihan sama, mitä se siellä tekee jatkossa. Sitten odotellaan vaan. Tästäkin mä katsoin, että täällä ei ole mitään vahvaa rakennusta. Vahvoilla mä tarkoitan noita säiliöitä tai jotain kotkaa. No, jos sattuisi kotka olemaan, niin kyllä mä lähtisin siitä. Nyt rupeaa tulemaan vähän damakea. Tiputetaan rake vähän tonne sisälle. Niin että se menee tonne pikkusen ulkoreunalle. Ettei tiputeta sitä ihan ääreen. Sitten laitetaan VB:tä. Laitetaan vähän ragea, laitetaan lisää VB:tä, laitetaan ne pekat. Sitten laitetaan lisää ragea. Tiputetaan toi slämmeri tuolta, siellä hajos meidän... Oho, nyt muuten meni ominaisuus vähän pieleen. Sitten laitetaan jumppi tohon. Katsotaan tuota slämmeriä nyt lähinnä, mihinkä se menee. Frista vaikka toi sektori, niin saadaan sille aikaa. Toi meni vähän huonosti toi alku tos kyllä. Mä en oikein tykännyt. Frisataan toi, tossa on toi tuppatykki ja arsotorni, niin saadaan. Hei, tuolla oli boveja, noin olisi pitänyt freestä. No, siellä on boveja. Joo, aika helppo.
olisiko täällä mitään. Säästää nää kommenttitekstit tonne pilveen sitten, kun etsitään kylää. Siitä tuli ihan kiva laana ja ihan kivat lootit. 400 tonnia, 300 tonnia ja 300 tonnia bonuksia. Sieltä tuli vähän jotain rippeitä vielä tonne klaanilinnaan. Laitetaan tosta tollanen ja reku pystyy. Onks meillä joukot täällä? Lähes tulkoon. Tän poisonin kanssa saa aina räplätä. Tosiaan mä oon tehnyt tällaiset spellit ja sit otan tonne klaanilinnaan ton jumpi. Niin se jumppi, kun mä käytän sen viimeisenä tossa hyökkäyksessä, niin se jumppi ei sitten niinku jää silleen. Tiedätkö te? Se ei jää siihen. Mitä sen selostais? Hei, mä näytän täältä. Näytän täältä. Oisko täällä? Oisko tos? Joo, tässä se näkyy. Näkyy te, kuinka pitkä tää jono on tuolla? Eli tuolla on 3 rage, jump, 2 freeze, poison, rage. Kun sitten mennään kattoon tämä äskeinen hyökkäys. Niin se on vähän kapeempi. Se on itse asiassa mun laskujen mukaan. Se on yhden slotin kapeempi. Se on yhden slotin kapeempi. Tuo rage pomppaa pois ja jumppi tulee tiloon. Mut sekin on jo paljon. Kun tossa on niin kova häslinki tossa hyökkäyksen alkuvaiheessa. Nyt muuten otetaan täältä. Donuri-akkolta näyttää, että täällä on väki jossain. 50 sekkaa. No niin. Olisiko ollut sama kylä täällä toisella akko, toisella padillä? Vaihdetaan se äkkiä täältä. Laitetaan tosta ja reloadia. Noin, ja sitten laitetaan se donaus täältä. Aha. Hetkinen. Toi löytyy, mutta sit muuta ei löydykään. Katotaas vähän. Ei, kun laitetaan nyt tuo ainakin. Ei, mitä mä laitoin? Mä laitoin ragen sinne. No nyt mennään viidellä ragella. Hyvä minä. Se oli jotenkin selkärangas tää juttu. Laitetaan tosta nyt noita. Se nyt on ihan sama mitä siellä. Mennään omalla slämmerillä. Laitetaan se tollanen. Laitetaan se tänne oikeet joukot tulemaan. Niin. Ja siellä oli se jumppi. Voi söhelö. Antaa ton olla tuolla pois. Pitää laadata pädi, kun pitää tänään yövuoroon, niin siellä on hyvä pelailla. Nyt voi olla vähän, että tänä yönä ei ehkä ihan niin paljon pelata, mutta pelataan. Joo, katsotaan vaikka tämän hyökin jälkeen, mitä mä oon saanut tänne aikaan tänne kylään. Ja katsotaan nyt näitä kysymyksiä. Täällä kyllä joku Matsku Place kysyy, että onko vaihtanut basen? Ja oon vaihtanut. Mä löysin tuolta Redditistä, mikä on kyllä äärettömän huono paikka, etsi baseja näin niin kuin hyvän basen löytämisen toivossa, niin se on huono paikka. Mutta löysin sieltä tällaisen Crown Basin ja sillä sitten lähden. Hei, vaihdetaan tuo heti tonne etukäteen. Nyt on vähän hankala, nyt mä joudun vähän miettimään. Me laitetaan täältä tää slämmeri. Toivotaan parasta ja pelataan pahinta. Nyt voi olla kyllä tiukka paikka. Laitetaan tuo tonne. Nyt mä pelkään, että täällä on ilmaansat. Ei ollut. Ainakaan vielä. No nyt meillä on rage. Meillä on ainuttakaan jumppia. Mitä hemmet. Me joudutaan laittamaan tuon slämmerin muuten pääjoukon mukana. Mitä hemmettiä? Sieltä tuli tommoset. Ei yhtään katottu. Nyt voi olla kyllä paha. Mitä? Nyt katsotaan kuinka tässä käy. Voi olla, että mä joudun friissa. Katsotaan vähän miten näin. Ei ollut friissa. Selviä rakilla. En oo ikinä tehnyt tollasta.
kerta se ensimmäinen. Varden tiputtaa 2 liskoa. Antaa ton vielä mennä tosta, pistää sille rageni, saa vähän vauhtia ton touhuun. Sieltä tuli mustaa pommia, lyödään noi tohon jo. Lyödään he tohon jo. Se laitetaan toi. Se laitetaan ehdottomasti toi. Sitten vähän mietitään. Ja nyt tulee muuten 6 sit paikat. Ei mitä mä tota friissasin. Dumbass. Ei voi olla näin tyhmä tyyppi. Siellä tuli video valmiiksi mun korviin kaiku tieto. Miksi mä friissasin ton teho? Vah. Kuinka tyhmä. Jos tästä tulee lana, niin on kyllä siinä. Sit on kyllä onne. Katokaa, slammeri kannatti laittaa tonne. Se teki ton reikäsysteemin. Se oli hyvin... Edes jotain positiivista. Joku kohta oli luettu oikein. Pyörän ton ominaisuus. Missä se menee edes? Tuo. Tää saattaa mennä lanaan. Katsotaan nyt toi slammeri. Voi olla kyllä... Se muuten hajoo tonne keskelle jonnekin. Mitä mulla oli siellä edes? Mulla oli jotain ihan ihme jengi. Se hajosi sinne kesken. Hei! Ei oo totta. Tulkaa nyt läpi sieltä. Hei, ampuuks se aiskolmi? Aika loppuu. Tää oli hauska hyökkäys. Kohelluksien kautta voittoa. Hei jumaliste. Mitä siellä tapahtuu? Ai, siellä oli tornado. Ja sit jäät. Tää tulee porukka 5 sekkaa aika. No ihan kiva. Mutta tässä oli ensimmäinen osa. Mä lopetan tän ekan osan tähän. Jatkan tätä boostitouhua ja katsotaan toinen osa huomenna. Hyvää uutta vuotta muuten, by the way, kaikille niille, jotka jaksan tänne asti katsoa. Jatketaan.